nopea jatko Siri Paterilinille. Oikealta Paterilini tulee hyökkäysolle sisään, pelaa suoraan viusta maalin eteen. Paterilini saa uuden paikan ja pistää kiekko reppuun. Thierry Paterilini vie Sveitsin johtoon, kun 48 sekuntia ottelua pelattu. Paterilini hyödyntää tämän, iskee kiekon häkkiin. Sveitsi johtaa ottelua 1-0. Upean kauden voitti Ruotsin pistepörssin, pääsarjapistepörssin. Ja hänen tutkaparinsahan oli Linköpings nimenomaan Matias Weinhandel, kun kiekko sisään. Sieltä menee pienestä kulmasta ohi Jonas Hillerin ja Ruotsi tasoittaa pelin 1-1. Ruotsin maajoukkueessa avaa näin turnauksessa maalipörssinsä. Sieltä lähtee Kuti ja oma pakki tekee Hillerille niin hirveän maskin, että ei näe sitä tilannetta. Paul Pietro Kanadassa Ontariossa syntynyt laitturi tulee ja ampuu kiekon maaliin. Loistava nousu etukulmasta, kiekko olkapään yli ohi Stefan Liivin. Tarkka laukaus etukulmasta ja Andre Zambyl vie Sveitsin jälleen 2-1 johtoon. Aivan sinne yläputken alle nousee Andre Zambylin laukaus. Hieno veto. Nyt siinä kääntää Kenny Jönsson ja maalin taakse Anton Stroman. On vaikeuksissa, kun Sveitsi karvaa loistavasti ylhäältä kiekon. Thibaut Monét kiekko maaliin! Sveitsi 3-1 johtoon. Homma alkaa olla kohta sillä selvää. Niin tällainen maali on mahdollinen. Thibaut Monét nosto ylös. Liiv ei ole valmis tässä torjumaan kiekko pömpeliin. Sveitsi johtaa 3-1. Sveitsi oli iskeä siitä 4-1 osumaan. Liivin pari loistavaa torjuntaa. Nyt pelaa niin riskillä Ruotsi kaiken aikaa, että siitä tulee kavennusosuma kyllä. Maalin tekijänä on Patrik Hörnqvist. 3-2, kun 58 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Ja niin hyvältä kuin tämä sveitsiläisittäin näytti, niin sinne iskee kiekon häkkiin Patrik Hörnqvist. Näillä tuloksella lohkovoiton sekä voiton totta kai ottelusta Sveitsin purku. Se menee ja osuu loppujen lopuksi linja tuomariin. Siitä olisi muuten pitkä tullut. Ruotsi joutuu hakemaan keskialueelta uuden vaihdon. 10 sekuntia otteluaikaa jäljellä. 3-2 Sveitsi johtaa ja siitä tulee tyhjää maaliin 4-2. Kun 7 sekuntia jää otteluaikaa jäljelle. Sveitsi varmistaa tällä voittonsa. Tuskin täällä tämän enempää enää maaleja tulee. Joten 7 sekuntia ennen 4-2 Sveitsi iskee 4. osumansa ja voittaa todennäköisesti näillä lukemin Ruotsin komeasti. 4-2 Sveitsin voittoon päättyy tämä ottelu.